No niin, nyt on taas kaupungin elämässä tapahtunut sellaisia asioita, että on paikallaan tehdä kaupunginjohtajan vlogi. Taitaa olla numero 4. Tällä kertaa aiheena on ennen kaikkea elinkeinopolitiikka ja Jykes. Kuten eilen mediasta saatatte huomata, niin ensi maanantaina Jyväskylän kaupunginhallitus ja sitten Muuramen, Laukaan ja Uuraisten, eli Jykesin omistajakuntien kunnanhallitukset ovat päättämässä, tai ainakin niille esitetään päätettäväksi sellaista ratkaisua, jossa Jykesin toiminnat ajettaisiin alas vuoden 2017 aikana ja Jykesiin käytetyt elinkeinopolitiikan resurssit käytettäisiin jatkossa kunkin kunnan ja kaupungin omaan elinkeinotoimintaan. Siis missään tapauksessa ei ole tarkoitus resursseja ainakaan vähentää. Ainakin kaupungin puolesta se voi sanoa, että vähintään sama määrä on tarkoitus satsata elinkeinopolitiikkaan ja elinvoimapolitiikkaan kuin aikaisemminkin. No miksi sitten tämmöinen ratkaisu? Aikanaan kun Jykes vuonna 1995 perustettiin, niin sehän oli Jyväskylän seutu oli merkittävä edelläkävijä ja se oli tärkeä ratkaisu. Kuntajaotuskin oli täällä vähän erilainen ja oli tarvetta tämmöiselle yhteistyölle, mutta nyt aika on kuitenkin muuttunut tästä elinvoimapolitiikasta, elinkeinopolitiikasta tämän maakuntauudistuksen myötäkin tulee entistä enemmän kuntien keskeinen strateginen tehtäväkenttä ja entistä enemmän tässä elinvoimapolitiikassa on siirrytty siihen, että nämä kunnan tehtävät, maankäyttö, kaavoitus, ylipäätään ne toimenpiteet, joilla kunnasta tehdään vetovoimainen ja houkutteleva on entistä tärkeämpiä. Ja siinä mielessähän me perustettiinkin tähän kaupunkiin aikanaan elinkeinoyksikkö 2015 alusta ja Jykesille jäi enää tämmöiset yritysneuvonnan tehtävät. No, niitä yritysneuvonnan tehtäviä varten tämmöisen osakeyhtiön ylläpito on oikeastaan on vähän niin kuin yliorganisoitumista ja tuo siinä mielessä vähän turhia kustannuksia. Toisaalta tämä seudullinen yhteistyökin sujuu erittäin hyvin meidän kuntien kesken ja sitä on myös tarkoitus jatkaa. Sujuu erittäin hyvin ilman tämmöistä osakeyhtiön rakennetta, että ajat on vaan muuttunut ja nyt tämä aikaisempi järjestely ja tämä osakeyhtiö tavallaan niin kuin purkamalla, niin me pystytään suuntaamaan entistä enemmän suoraan resursseja elinkeinopolitiikkaan. Että uskon, että jatkossakin ilman muuta nämä yritysneuvontapalvelut, jonkinlaiset yritysneuvontapalvelut kaupunki joko itse tuottaa tai sitten vähintään järjestää, mutta jos me se tehdään omana palveluna, niin mä uskon, että meillä jää tosi paljon resursseja käyttää vaikkapa tämän alueen elinvoiman markkinointiin ja monenlaiseen muuhun tämän kaupungin elinvoimaa lisäävään toimintaan. Eli ajat on muuttunut, mutta jatkossa panostamme vähintään saman määrän tähän elinkeino- ja elinvoimapolitiikkaan kuin tähän mennessäkin. Ja kun näissä aikaisemmissa blogeissa on tullut aika paljon puhuttua tuosta urheilusta, niin viestintäjohtaja on mulle määrännyt, että puhun nyt joskus vähän jotain kulttuuristakin. Ja totta kai se on vähintään se on ihan yhtä tärkeää kaupungin vetovoiman näkökulmasta kuin se urheilukin, että molemmat on tärkeitä vetovoimatekijöitä. Ja kyllä meidän tässä kulttuurissa itse asiassa on ihan niin kuin, ettei nyt tarvitse pelkästään viestintäjohtajan määräyksestä puhua, on tapahtunut ihan merkittäviä asioita Jyväskylässä. Ensinnäkin tietysti ensi vuoden talousarviossa päätetään käynnistää Keski-Suomen museon peruskorjausinvestointi, usean miljoonan euron hanke ja tärkeä panostus meidän yhteen keskeiseen kulttuuritoimijaan, eli museotoimintaan. Kiitokset myös opetusministeriölle tuntuvasta avustuksesta, joka osaltaan oli tätä edesauttamassa. Mutta ehkä vielä semmoinen niin kulttuurin näkökulmasta ja merkittävämpi siinä mielessä, että missä Jyväskylä on suunnan näyttäjä koko maassa, on tämä meidän prosenttikulttuuriperiaate. Eli kaikissa meidän keskeisissä kehittämishankkeissa, joita meillä on nyt muutaman miljardin edessä liikkeellä tässä kaupungissa, niin prosentti kaikista rakentamiskustannuksista ohjataan kulttuuriin ja taiteeseen. Ja juuri tässä edellisellä viikolla julkistettiin ensimmäinen Kankaan alueella ensimmäinen tämän prosenttikulttuurirahoituksella toteutettu taideteos. Hieno taideteos ja todella tämmöinen päänavaus, jota
me tullaan noudattamaan kaikissa meidän keskeisissä kehittämishankkeissa, josta on jo osoitettu kiinnostusta aika monesta muustakin kaupungista ihan maarajojen ulkopuolelta. Eli kyllä täällä kulttuurinkin puolella tapahtuu täällä Jyväskylässä ihan tärkeitä ja merkittäviä asioita. Kiitoksia.